Niin, ne ostaa jostain pankkiskaupasta. Proste tarjousta ostaa. Ei se oikeesti ole mitään. Ei oo. Näytä se laku. Niin. Kauan sinne punaisen. Sulle stoppi. Niin sulle sit se hiukset, että missä se käy leikkaukseen joku koira se hiukset. Niin just, ei siinä ole mitään hienoa. Mitä Kalle olisi tehnyt teillä? Kaikki. Okei, no anta perin. No niin häipää. Häipää. No niin häipää. Ottakö se rauhaa? Voi. Miksi jatkatte vielä Kallen kiusaamista? Niin, lopettakaa. Tuo on tosi säälittävää. Lähtikää nyt pois. Lähettykää. Hei, onko varmaa, että kiusattiin sinua? Joo. Anteeksi. No, tos pyytä anteeksi. Anteeksi, mä tein äsken. Anteeksi. Saatte anteeksi. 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 Kiusaaminen ei kannata! Älä hyväksy kiusaamista. Jos näet sitä, estä se. Toisen puolustaminen vaatii rohkeutta. Oli todella kurja, että minua kiusattiin, mutta onneksi jotkut puolustivat minua. Kiusaaminen on aina väärin, mutta joskus porukassa tyhmyys tiivistyy. Kivassa koulussa!